Ja tervetuloa Roitsvokseen, tänään meillä makutestissä Lidlin Halloween Donuts. Tämän näköisiä. Hinta 69 senttiä kappale. Tosi suklainen tuoksu. Pinnassa tämmösiä suklaakolmioita sekä sitten jotain tämmöstä oranssin väristä mössöä pinnassa. Pitemmittä lätinöittä, eiköhän ruveta suoraan käymään kimppuun. Miltä maistuu? Oh my god! Nyt ei oo hyvä. Siis nää maistuu ihan semmosille, onks ne nyt jotain appelsiini jaffakeksejä, jonka pinnassa on jotain minttuista suklaata. Ei todellakaan hyvä yhdistelmä. Ihan hirveet. Nyt ei kyllä lähde nämä. Munkki itessä on silleen mukavan pehmeä, mutta tää suklaa ja tää appelsiinin tuntunen maku, niin ei kyllä nyt oikein yhdistä. Ei lähde nämä. Nyt jo pystyn sanomaan suoraan, ei oo mikään helvetti sitä nyt. Ei lähde tällä kertaa nämä. Erittäin huono esitys minun mielestä. Jos olisi ollut pelkkää kuorrutetta ja tää munkki, niin olisi ollut aika hyvä. Mutta toi suklaa jotenkin pilaa tän. Se ei vaan käy mun mielestä. Se on mun mielipide. Mä en voi sietää tämmöstä. Mitä tää suklaa on? Mitä tämä suklaa on? Ihan kun siinä vivahtaisi joku semmonen pieni minttuisuus. Aika lailla normaalin makusta tommosta leivontasuklaata. Mutta vedetäänpä silti vielä yksi naamarin, koska on kauhean näläkin. Sinne uppos pari donitsia. Ja näin, nyt on Lidlin Halloweeni donitsit maisteltu. Sanoisin kyllä, että 1,5/5. En tule enää ikinä ostamaan noita. Ei ollut kovin hääppöstä. Oli ihan pakko testata, huomasin ohi mennen. Nyt se on testattu. Tämmönen tosi nopsakka makutesti tälle päivälle. Sanoisin, että aika paha. Mutta tämmönen nopsakka pikainen makutesti tälle päivälle. Eikä tässä muuta ihmeellisempiä. Roitsvoks lopettelee näihin kuvia näihin tunnelmiin.